Jälleen Leijona Futsal rauhassa. Puolen kentän tienoilla löytyy Grönholm. Saako pelattua, milloin itselle saa. Ja uudestaan paikka ja sieltä tulee avausmaali! Petri Grönholm Dusan Milojevicin syötöstä ajassa 3.02. Näin Leijona Futsal omaa hyökkäykseensä. Tatu Ahonen löytää Jussilan. Jussila hakee Grönholmin keskeltä. Ja siellä on pallo maalissa! Löysä suuppaisu puolesta kentästä yllättää Makke Laaksosen. Somero hyökkäykseen. Nyt on Ahosella vapaa paikka ja onhan se maali! Onhan se maali! Someron avauskuvio epäonnistuu täydellisesti. Jussi Nyström katkaisee taputuksiin. Ja sieltä se pallo maaliin menee! Ei voi mitään, on se hieno vaturi, kun mies pääsee täplältä pistämään. Matti Laaksonen täys 7 pelattu. Somero kaventaa tilanteen 4-1. Somero ainakin rakentelee rauhallisesti, mutta nyt tulee Vokalta taas huono syöttö. Nyt on Stankovicilla tilaa, hakee Hurmeria. Pallo menee mielestäni Kesin Vokan jalkojen kautta maaliin. Kotijoukkue siirtyy tärkeä 5-1 johtoon. Pilaa laidalla, ei lähde kokeilemaan. Järvi saa pallon, pääsee yrittämään ja tekee maalin! Jirka Järvi katkaisee erittäin pitkän kuivan putkensa ja ujuttaa pallon takanurkkaan. Maaliin ja tilanne 6-2. Somero jälleen hengissä, voisi sanoa näin. Peliaikaa jäljellä 12 minuuttia. Siinä ehtii tehdä vaikka mitä. Tankovic rauhoittaa, löytää Ahosen. Ahonen jalkavapaaksi yrittää matalaa tällä kertaa. Matinara torjuu edelleen ja sieltä tulee pommi puolesta kentästä kotijoukkueelta. Jussi Nyström pauka. Istreefi löytää Bokan. Ja hieno kuvio. Voisin sanoa, että hieno kuvio. Ehkä hieman erehdyksen 3 minuuttia. Ei näitä pelejä ainakaan tyyliseksi voi väittää. Maaleja jo tänään 11 nähty. Painetta. Somerolle ei päästä niin helposti hyökkäysasetelmaan. Ja poistava syöttö Matinarolta. Tilanne 7-5 jo. Leijona pitää purkaa tuon hyökkäyspaineen. Nyström löytää ja Tatu Ahonen pamauttaa nallinsa kuntoon, kun 6 sekuntia otteluaikaa jää jäljelle. Kyllä se on Tatu Ahosen päivä.